Täällä ollaan koko päivä tutustuttu toisiimme ja niin tutustutaan myös nyt. Saate sanoen, että kaikki mitä ei tarvita ja käytetä unohtuu ja katoaa. Niin käy vanhoille esineille, tavoille ja puhutulle murteelle. Nämä nuoremmat messukävijät ei tätä välttämättä tiedä, mutta myös pornaisissa on puhuttu enemmänkin semmoista omaa kieltä ja vähemmän hesaa. Ja tänne lavalle mun kanssani on kräpännyt Jukka Salonen, Pornaisten seura ry:n puheenjohtaja. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja entinen puheenjohtaja. Entinen puheenjohtaja. Kato, mulla on vanhaa dataa täällä. Pitää toimittajalle, joka olen minä itse, lähettää palautetta. Ja mutta kräpää. Käytikö sana oikein, että kräpännyt? Joo, kyllä se Pornaisten murteeseen kuuluu ruotsinperäinen. Ruotsinperäinen sana, niin kuin monet muukin täällä, ja kuuluu siihen joukkoon kaksoiskonsonantilla alkavia sanoja, joita pornaisissa on aika paljon. Että ei kuitenkaan niin kuin puolan kielessä, että siellä ei ole mitenkään harvinaista, että löytyy 4 konsonanttia sanan alusta. Niin, että siitähän tulisi onnen pyörässäkin, mitä Jetro huutelee, että tahdotko ostaa vokaalin. Joo. Ja Janne Porkka sitä ennen, että se on aivan oikein. Joo. Pornaisten seura ry:ssä on toiminut niin puheenjohtajan pestissä aiemmin, mutta jäsenenä sä oot ollut vissiin hyvin pitkät pätkät ja tutkinut nimenomaan myöskin murteita se seuran lomassa. Mikä sai sut sitten kiinnostumaan näistä ensinnäkin pornaisista, että mikä on sun kytkös siihen ja sitten sen murteeseen vielä, että onko sulla jotain sukurasitteita siinä tutkimuksessa ollut? Kyllä mä ihan originaali olen täällä, että paikkakunnan on syntynyt. Ja tuossa muistin, että joskus kouluaikana mä pienen sinikantisen vihkoon keräsin pornalaisia murresanoja aakkosjärjestyksiä. Ja tuossa 30 vuotta sitten niin löytyi se vihko ja aloin uudelleen niitä keräämään. Ja aina kun meikahti mieleen sana, niin laitoin sen ylös. Ja pänna oli mukana. Joskus traktorin porokaareen kirjoitin muistamaan sanan. Yleensä sen unohtuu heti, kun on tullut mieleen. Traktorin mihin? Porokaareen. Mikä on porokaari? Lokasuoja. Okei. Traktori on nyt kyllä maalattu, että ne on se historiahan, mutta sanat on tallella. Tämä vihko on myöskin vissiin julkaistu 1994. Se on koostettuna murresanakirjana pornalaisista sanoista ja sanastoista. Ja sä oot myöskin pitänyt aiheesta luentoja pornalainen murresanastoaiheesta. Ja millaisia erityispiirteitä pornaista eli pornaisin murteessa on? No siinä 90-luvulla niin kylän ja pitäjän vanhempien ihmisten kanssa ruvettiin kasaamaan niitä murresanoja, kun näitä itse kaikkea sitä muista. Ja tuhatkunta sanaa me siinä 2-3 vuoden keräyksen aikana löydettiin. Ihan mukava projekti jutella ja tavata vanhoja ihmisiä. Että oikeastaan toi murresanasto ei sillä tavalla ole tieteellinen julkaisu, että murrehan koostuu paitsi sanoista, niin jokaisella murteella on oma kielioppi ja sitten semmoinen prosadia, eli se puhetapa, josta erottaa murteen kanssa toisistaan. Huomasitko, kun pornainen tässä nykypäivänä jaetaan 3 lohkoon, että on Halki ja Kirveskoski ja Laukkoski, niin huomasitko näiden 3 alueen välillä semmoisia, että hei, tuolla pohjoisessa käytetään tuommoisia sanoja ja etelässä sitten niitä sanoja ei käytetä ollenkaan ja toisinpäin? Vai oliko se vain yhteneväistä sitten koko pitäjän läpi? Kyllä se, vaikka näistä pitäjän murteista puhutaan, niin kyllä se sillä tavalla liukuvasti menee, että eri kylissä eri tavalla puhutaan ja Halkian kylä on lähellä taas Nummisten kylää, että siellä on paljon yhtenäistä. Meillä on Laukoskella on ehkä vähän enemmän ruotsinperäisiä sanoja, koska me ollaan siinä Hintaaron ja Sipoon rajapinnassa. Kyllä siinä eroa on. Ja sitten on sanoja, jotka on ihan kyläkohtaisia ja talokohtaisia. Talokohtaisia? Joo. Okay. Ja sitten jotkut ihmiset kuulee aina joskus, että se käytti semmoista sanaa, että muut sitä ei käyttänyt. Että kyllä ne varmaan murre, niitä on nyt Suomen kielen tutkimuslaitos kerännyt näitä murresanoja 100 vuotta, niin kyllä siellä varmaan ihan talokohtaisia ja
henkilökohtaisiakin sanoja löytyy sitten siellä arkistosta. Onko sulla jotain ihan henkilökohtaista suosikkia, mikä on näillä sun tutkimusmatkoillasi tullut esiin, siis suosikkisanaa, mikä on näillä tutkimuksissa tullut esiin? No yleensä sanotaan, niin kuin murresanoista kun puhutaan, niin kräpääminen ja kryypääminen on semmosia tyypillisiä. Se kräpätä mä koitin just se käyttää, että tässä kräpääminen tarkoitti vissiin kiivetä. Joo. Ja mikä se toinen oli? Kryypääminen on ryömimistä. Okei. Että tuosta kräpäämisestä kerrotaan, että täällähän oli opettajina sitten muualla syntyneitä ja opettaja Leinonen kysyi sitten lapsilta, että mitä vapahtajamme teki, kun hän saapui Jerikkoon ja tuo Skoopin poika sanoi, että no hän se kräpä puu. Leinonen sai kaksi kertaa kysyä, että mitä Jeesus teki. Miksikä sä sanoit mua? Kysyi Leinonen sitten. Ja mä oon kuullut sitten kaverilta, joka on vihkiytynyt myöskin pornaisten historiaa, että potikat on perunoita ollut täällä jo monia vuosia. Joo, potikka Loora on perunalaatikko ja potikan Otto on perunan nostoa. Potikka Loora on jo tosiaan. Tutkijat väittää, että murteen paljastaa lopulta intonaatio, eli se puheen nuotti. Niin, mutta sä huomasitko silloin, kun haastattelit näitä ihmisiä, jotka sitä puhuvat ja sujuvammin, että niillä olisi ollut jotenkin eriävä nuotti kuin millä nykyään puhutaan täällä päin? Vai onko se pysynyt samana, koska se on vissiin viimeinen asia, mikä siitä murteesta kuolee? Joo, näin viisaammat kirjoittavat, että niin kuin Turun murteessa, niin se intonaatio on aika vahva, että jos Turussa syntyneelle laittaa Hesarin eteen ja sanoo, että lues tosta, niin kyllä siinä vähän aika kuutelee, niin kyllä se paljastuu turkulaiseksi. Jos Turun Sanomat laittaa eteen, niin paljastuu heti kyllä. Meiltä huomattavasti suuremmalla mielenkiinnolla lukee sitä Turun Sanomia kuin Hesaria. Jo siitä paljastuu ehkä se turkulaisuus. Joo, mutta mä en oikein osaa sanoa, että olisiko Pornassa semmoista intonaatiota, että eihän se murrehan ei ole pelkästään niitä murresanoja, vaan se on niin kuin tapa valita sitä, mitä sanoo, että, tai niitä sanoja, että porran siis ei ole koskaan juostu, täällä on hypätty aina. Hypätty? Hypätty, ja sitten jos on kovaa juostu, niin on hypätty vihaseen, tai oikein häijystä ja hypätty, ja koskaan ei ole kaaduttu eikä nurimenty. Lankettua, jos on lankettu. Lankettu, joo. Sen on kuullut mäkin. Mutta nyt kyllä tuli niin kuin oman, ei ole edes menneen isoisä puheisiin, huomattavasti enemmän selkoa. Kun sitten jos oli kiire, niin piti hypätä. Niin mä muksuna mietin, että mihin se nyt haluaa, että mä hyppään tästä. Eihän tästä mihinkään pääse loikkimaan. Jos mä nyt opettelisin tuon murteen, niin ymmärrettäisikö mua sitten tuolla isolla kirkolla, jos mä sinne meidän lähtisin? Kyllä mä luulen, että ymmärrettä. Mäkin kävin Vantaalla aikani töissä ja koitin siellä puhua porrasten murretta. Joskus sanoin, että voinnoisiko se olla näin? Eli olisiko voinut? Voitko mä toistaa sen, mitä meni pornaislaisittain? Joo, voinnoisiko. Voinnoisiko. Eli käännetään ne liittoverbit toisten päin ja laitetaan yhteen, että voinnoisiko. Ei ne siitä mitään sanonut. En tiedä ymmärsivätkö, mutta joskus mä siellä firman kahvitunnilla sanoin, että vaimoni ei ymmärrä minua. Firman naiset innostui, että me kyllä ymmärrämme. Mutta aika hätäiseen kävi kyllä tietty biisi, että ne ymmärtää minun frouani, mutta ei minun. Mä vaihtelen itse paljon puhuessani, kun puhun pornaalaisesta ja pornaislaisesta. Kumpi nyt on se, kumpaa pitäisi käyttää? Kyllä se varmaan pornalainen on se alkuperäisempi. Joo. Se oli sana siis, minkä mä oon löytänyt Järvenpäästä Lissun grilliltä. Se oli yhden tuotteen, niin oli pornalainen hamppari. Ja siinä ei ollut mitään muuta sitten kuin lauantain makkaraa välissä käytännössä. Että se oli aika ohkainen se leipä. Mutta siitä se jäi, teki lähtemättömän vaikutuksen. Ja siinä määrin, kun rupesin ensimmäisen kerran kyseenalaistamaan omia toimintoja, niin kun aina olin puhunut olevani pornaislainen. Että pitääkö mä olla sittenkin pornalainen. Ja kuuluisi olla, jos niin kuin oma historiansa kiinnostaa. Joo, tutumalta kuulostaa. Kyllähän nyt kun murretta aika vähän kuulee, niin
siinä on semmoista väljyyttä, että mitä voi käyttää, että molemmat menee kyllä. Että. Niin, että se, joo, molemmat on selvästi toiminut, ei vaan kukaan ikinä väärin ymmärtänyt sitten, mutta kyllä se on, pitää Helsingissä vähän hämmentää sitä, että puhuvat, että on olemassa pornalainen, niin sitten ne kysyy vielä uudemman kerran, että niin missä tämä pornaa paikka sitten on. Puhutaan myöskin tuosta pornainen seura yhdistyksen toiminnasta, että paljonhan justiinsa keskitytte tähän kyläkulttuurin ja sen historian ylläpitämiseen. Muun muassa tuo museo, joka löytyy tuolta kirkon kupeesta, kotiseutumuseo, se on teidän käsialaa, eikö niin? Joo, ylioppilaat, Etelä-Suomalaisen osakunnan ylioppilaat taisivat 30-luvulla kerätä sen perusaineiston. Ja sitten sen omistuksesta nyt on, että kuka sen aineiston omistaa, niin on ollut vähän epäselvyyttä. Että kirkon tiloissa se nyt on ollut ja kirkon hallinnassa se on. Että ihan hyvä, että sillä on paikka, jossa on sitä voi esitellä ja on niin kuin lämpimät tilat. Että sehän on tuommoista vuosisadan alun agraariesineistöä. Että jos nyt tehtäisiin museo, niin voitais vaikka jotain 80-luvun tavaroita kerätä sinne. Sony Walkmanit ja mitä muuta. Joo, ne hämmästyttäisiin tämän päivän nuoria kyllä ihan riittävästi. Että. Myöskin tuota kylän historiaa saa kuulla sitten noilla kyläkävelyillä, joita on järjestetty vähintään vuosittain. Näin on käsittänyt koronan aikana teet erikseen, että silloin piti olla 6 metrin välillä toisistaan. Mutta onko näitä kyläkävelyitä nyt suunnitelmissa vielä ja mistä näistä pornainen seuran tapahtumista tiedotetaan? Kyllä niitä varmaan tulee, että kaikki kylät on kierretty läpi, kartanot on kierretty läpi, mutta kulmakuntia on kyllä vielä pilviin pimeen, jolla olisi mielenkiintoista historiaa. Me on nyt viime vuodet niin harjoitettu tällaista linja-autolla tapahtuvaa matkailua, että se on kerännyt muutamassa päivässä pari autoa täysin. Ja siellä on siitä, että jos katsotte nyt vasemmalle, niin siellä menee Mustijoki ja oikealla menee Pappilan silta ja muita nähtävyyksiä käytte läpi. Joo, ja paikallista historiaa, mitä siinä sitten löytyy matkan varrella. Ja näitä löytyy niitä persoonallisuuksia, joista voi juttua kertoa sitten nyt jo 50 vuoden jälkeen. Sut on tuohon messuohjelmaan kirjattu takafaarina. Voitko kertoa mulle, mikä takafaari on, koska mä en saanut mun toimittajakoulutuksellani siitä otettua selkoa? Se on eläkeläisvaari, joka yrittää olla sekaantumatta aikuisten lapsien asioihin. Käy vielä niin kuin Knuuttilan vaarilla, joka varmaan oli 70-80, kun luopui maanviljelyksestä antoi talonpojille. Pojat oli semmoisia 60-vuotiaita, niin ne menivät ja ostivat talon ensimmäisen traktorin poltittamat. Eihän niitä osannut vaarimiestä käyttää. Vaari seisoi sitten saran päässä, kun pojat kyntivät peltoa ja käppi pystyssä, niin heilutti, että kääntäkää nyt, ettei ojaa sen. Ja sieltä tori. Ja hän oli se takavaari, kun hän oli se takavaari, joo, joka ei osannut luopua niistä pelotteista. Joo, pakko olla siellä pääspäröimässä. Oli siis, hei, kiitos paljon Jukka. Kiitos. Jukka Salonen tästä juttutuokiosta. Toivottavasti yleisö sai tästä yhtä paljon irti kuin minä. Tämä oli äärimmäisen mielenkiintoista kuultavaa tuosta pornaisten historiasta. Mä kysyin itse asiassa Teemulta aamulla vielä tämän saman kysymyksen, jonka nyt aion kysyä sulta. Teemu, kun on viimeksi 80-luvulla täällä pyörinyt aktiivisemmin ja sinä olet näitä nurkkia käynyt ihan itse koluamassa, niin jos mä haluaisin nyt huomisen päivän viettää joku mielitiettyni kanssa ja käydä tutustumassa omaan kotipitäjään, niin onko sulla mielessä nyt yksi tai kaksi paikkaa, mitkä olisi semmoisia, missä olisi kiva käydä katsomassa, että millaista siellä on ja miettiä, että millaista siellä on ollut? Kyllä, ehkä toi Mustijoen varsi olisi semmoinen, että se kannattaisi koluta läpi. Siellä on nättiä koskia ja paikkoja, varsinkin jos kanootilla on liikenteessä, niin
siinä kulkee kanoottireitti. Ja siellä on paljon historiaa, tietysti niistä ei sillä tavalla saa yksin selvää, että se on joku oppaana sitten. Tai vähintäänkin joku opus ehkä, mihin voi turvautua ja nojata sitten. Joo, noita Pornan seuran historiikkikirjoja kannattaa käydä läpi. Ja myöskin sun luentoja Pornaisten historiikista ja murteista on nähtävissä Pornaisten kunnankirjasta YouTube-kanavalla, mihin on viitannut aiemminkin tänään, että sieltä kannattaa käydä katsoa tuota sisältöä. Äärimmäisen mielenkiintoista puhetta, jos yhtään kotiseutunsa historia kiinnostaa. Kiitos vielä Jukka Salonen tästä juttutuokiosta, on ollut ilo tutustua toisiimme tässä tänään Pornaisten messuilla 2023. Ja hyvät messuvieraat, messut päättyvät siis tänään 3:00, jolloin alkaa purkuhommat. Siihen asti on vapaata käyskentelyä täällä, mutta viimeistään silloin 3:00 pitäisi alkaa suunnitelmaan kotiin sitten niitä potikoita keittelemään. Kiitoksia kaikille. Tämä ohjelma mun osalta päättyy tähän, on ollut suuri ilo. Kiitos.